Morjesta. Uuden videon aika. Terveiset täältä mun jumalattoman hienosta vlogistudiosta. Mä oon miettinyt tätä asiaa niin kuin viime aikoina yllättävän paljon. Ehkä johtuu just nimenomaan näistä videoista, mitä mä oon tehnyt, niin ne on sitten juontanut tämmöisen ajatuksen ja pohdinnan, että millä autolla tavallinen suomalainen duunari ajaa 10 vuoden päästä. Ja mitä enemmän mä oon tätä asiaa miettinyt, niin sitä vähemmän varmalta tää vastaus tuntuu. Nimittäin sitten taas jos hypätään 10 vuotta taaksepäin, niin tämä kysymys oli niin kuin silloin EU:ssa jo täysin niin kuin varma ja käsitelty asia, ratkaistu asia. Suomen ja kaikkialla medioissa puhuttiin sähköautoista niin, että ne nähtiin lähes väistämättömänä niin kuin tulevaisuutena. Ajateltiin silloin näin, että hinnat laskevat todella nopeasti alaspäin, tekniikka kehittyy hurjaa vauhtia ja polttomoottoriauto katoaa sitten vaan niin kuin hiljalleen pois. Mutta nyt kun mä katson ympärille, no en nyt tarkoita nyt näin konkreettisesti tässä ympärillä, kun tässä nyt ei näy mitään autoja, mutta niin kuin siis yleensä tieliikenteessä, niin tuntuu siltä ja niin kuin onkin, että todellisuus on kulkenut paljon hitaampaa vauhtia. Suomessa on tällä hetkellä noin 130 000 täyssähköautoa, mikä on kaukana siitä tavoitteesta. Se on edelleen merkittävä kasvu edelliseen, mutta hyvin pieni osa autokannasta. Se joku muutamia prosentteja kokonaisesta autokannasta, kun pieni osa kokonaisesta niin kun, autokannasta, nimittäin kokonaisautokanta Suomen tieliikenteessä on about eralla 2,8 miljoonaa. Suurin osa suomalaista näin ollen ajaa siis ihan perinteisillä polttomoottoriautoilla, eikä vain aja, vaan ajaa melko vanhalla sellaisella. Nimittäin niin kuin kaikki tietää, niin keskimääräisen auton ikä Suomessa on kohta jo 14 vuotta ja toi keski-ikä vaan se kun kasvaa. Ja sehän nyt tunnetusti johtuu siitä, että uusien autojen kauppa laahaa todella pahasti. Autotuojat on tälle vuodelle ennustanut 76 000 auton myyntiä. Ja joissakin laskelmissa esitettiin, että se, että autokanta lähtisi uudistumaan, niin vaadittaisi 140 000 auton myyntiä. Että aika kaukana niistä lukemista vielä ollaan. Tosin käytettynä tuodaan autoja maahan, mikä sitten uudistaa, mutta vähän hitaammin uudistaa autokantaa. Ja syy, miksi suomalaiset ajaa niin vanhalla autolla, niin vanha auto on tekniikaltaan yksinkertainen, tuttu ja ennakoitava. Ja näin ollen yllättävän huokea ylläpitää. No, tämä vanha auto, niin se ei ole mikään ekologinen ihme todellakaan, mutta sen omistaja tietää aina suurin piirtein, mitä se maksaa, mitä se kuluttaa ja milloin se todennäköisesti hajoaa. Ja tämä ennakoitavuus, sehän on erittäin tärkeä tavalliselle duunarille. Ja tässä niin kuin sitten jää yksi asia sivuun, minkä mä itse asiassa on tässä niin kuin tiedostanut, mutta niin kuin tullut esiin viime aikoina. Nimittäin iso osa vuosimallin noin 2008-2010 jälkeen valmistusta polttomoottoriautoista on osoittautunut käytössä yllättävän vikaherkiksi. Ja ainakin jos uskoo korjaamoyrittäjiä, no miksei uskoisi, koska hehän niitä korjaavat joka päivä. Kyse ei tietenkään ole kaikista autoista, eikä edes kaikista yksilöistä, mutta riittävän monesta, että korjaamolla asia nostetaan jatkuvasti esiin. No silloin tuli nämä tiukentuneet päästömääräykset, pienet turbomoottorit, sen takia pienet huoltovälit, kolmisylinteriset moottorit, monimutkaiset vaihteistot ja päästöjärjestelmät ovat tehneet autosta teknisesti erittäin hienoja, mutta arjessa pidemmän päälle todella riskialttiita. Ja tämä johtaa karun kysymykseen, että millä hitolla se tavallinen duunari oikeasti ajaa, jos nämä autot eivät kestä kohtuullisen kustannuksin sinne asti, mihin nämä vanhemmat autot kestivät, niin kuin millä mä nyt ajan. Tää on nyt tämmönen heitto, mutta vastaus näyttää olevan, että ajetaanko me edelleen karkeasti noin vuosimalli 2000 ja 2010 lukujen taitteen autoilla. Ei siksi, että ihmiset rakastas erityisesti tätä vanhaa tekniikkaa, vaan siksi, että sen jälkeen tullut sukupolvi on monelle liian iso taloudellinen riski.
Eli autoja ennen tiukinta päästökuria, aikaa ennen kuin tekniikkaa alettiin puristaa ihan äärirajoille. Nämä autot ei ole täydellisiä, nämä kuluttaa enemmän. Joo, saa 12,8. Ja päästävät siten päästöjä paljon enemmän, mutta nämä hajoavat usein tavalla, joka on ymmärrettävissä ja ennen kaikkea korjattavissa ilman, että auton arvo katoaa kerralla. Ja samalla rahalla, millä tavallinen suomalainen ostaa nyt vanhan polttomoottoriauton, ei yksinkertaisesti saa ostettua perhekäyttöön sopivaa sähköautoa. Tai ainakaan sellaista autoa, jonka riskit olisivat samalla tasolla. Moni sanoo, että tämä muuttuu, kun käytetyt sähköautot yleistyvät, mutta tässä tullaan isoon kysymykseen, millaisia ne sähköautot ovat, kun ne ovat oikeasti vanhoja. Ensimmäisiä Tesla Model S-malleja, eli vuosimallit 2014-2015, niitä alkaa olla jo kaupoissa, vaihtoautoliikkeessä ollut jonkun aikaa, niitä on saatavilla, ja sitten myös Model 3 ja suurilla kilometrimäärillä. Eli nämä antaa nyt sitten jonkinlaista osviittaa, mutta onhan ne määrät vielä niin pieniä, ettei niistä voi tehdä mitään laajoja johtopäätöksiä. Ja nettiautossa, mä tuossa tein pienen skauttauksen, niin sieltä löytyy noin 300 000 kilometriä ajettuja näitä yksilöitä, Tesloja. Ja niissä on pääsääntöisesti akun sohi luku on noin 80-82. Se heittää jossakin, se oli alle 80, jossakin vähän enemmän, mutta noin keskimäärin about-tiralla noissa paikkeissa. Ja niiden hintapyynnöt vaihteli sitten totta kai akkukoosta ja riippuen varusteista niin 16-20 000 euron paikkeilla. Ja yleisestihän puhutaan, ja ainakin mistä joistakin Jesse Haapalan videoista saanut sen tulkinnan, että jos akun sohiluku tippuu alle 70%, niin sen jälkeen autoliikkeet ei huoli näitä autoja enää vaihdossa. No tästä mä sitten lähdin pyörittelemään asiaa, että jos nyt olisi tilanne, että ostaisi tommosen auton, minkä akun sohiluku on 80, jotain semmoista, ja mä pidän autoa 3-4 vuotta, niin miten sen akun sohiluvun kanssa käy siinä ajassa, että putoako se niin lähelle sitä 70, että autokauppias toteaa, että hei, korjaa tuota akkua ja tuo vasta sitten, kun se sohiluku on korkeampi. Vai sanoiko, että mä en ota tätä enää ollenkaan vaihdossa. Näin on tavalliselle suomalaiselle 15-20 000 euron arvoinen sähköauto, jos on epävarmuutta akun tulevasta kunnosta ja korjauskustannuksista, on valtava riski. Varsinkin jos auto on välttämätön arjen pyörittämiseen. No sitten, tämä johtuu siitäkin, että mä oon itse vähän miettinyt aina välillä, että mun tekisi mieli ostaa ton hintainen auto, vähän niin kuin kokeilu mielessä, että millaista semmoisella autolla niin kuin ajaminen elämässä on, että on noilla kilsoilla. Ja sitten mä oon miettinyt kyllä, että nämä ladattavat hybridit, nehän näyttää paperilta edelleen järkeviltä kompromisseilta, mutta kuitenkin 2 voimalinjaa, enemmän tekniikkaa ja enemmän potentiaalisia vikoja. Ja niissäkään kukaan ei varmasti tiedä, millaisia ne autot oikeasti on, kun ikä on 12-15 vuotta ja mitä niiden korjaaminen ja liikenteessä pitäminen maksaa. Katoin kanssa, että siellä olisi tommosia Bemarin 330 E:tä, mikä on todella niin kuin autona tosi makea. Se on kiva ajaa, hyvät varusteet ja näyttää hyvältä ja moderni auto. Niitä on ihan sikana myynnissä. Ja varsin houkuttelevasti nimittäin, no vuosimalli noin 2016 kilometriä. Toivottavasti näissäkin laaja skaala, 150-250 000 kilometriä. Sielläkin oli sohilukuja, joku oli 60, 70 ja sitten 80. Ja niiden hinnat pyörii sen 13 paikkeilla siellä pinnassa. Herää kysymys, ostaisitko sä tommosen Bemarin näillä tiedoilla? No sitten yksi asia, mikä näihin sähköautoihin ja etenkin sähköautoihin liittyy, mistä aika vähän tulee niin kuin puhuttua, tai yleensä puhutaan keskusteluissa niin kuin isona asiana, on tämä kotilataus. Ja monen sähköauton laskelmathan perustuvat nimenomaan kotilataukseen, ja että pystyt kotona lataamaan sähköautoa. Omassa pihassa, autotallissa tai taloyhtiön latauspaikalla yön yli ja todella halvalla sähköllä. Ja tässä tapauksessa sähköauto on erittäin järkevä ratkaisu ja kilometrihinnaksi tulee naurettava halpa. Mutta kaikilla ei ole tätä mahdollisuutta. Itse asiassa suurin osa suomalaisista ihmistä asuu kerrostaloissa. Tai muuten pientaloissa, missä tätä latausmahdollisuutta ei ole.
Monilla ei ole omaa parkkipaikkaa, niin kuin stadin keskustassa, muutenkin isoin kaupungin keskustassa ei ole omaa parkkipaikkaa, eikä latausinfra ole edelleenkään se ei ole edennyt samalla tavalla, samaa tahtia. Ja jos kotilatausta ei ole, niin sähköautoilu tämä taloudellinen yhtälö, niin sehän keikahtaa ihan niin kuin päälailleen. Julkisissa latausasemissa sähkö maksaa usein 30-40 senttiä kilowattitunnilta. Siellä on joissakin dynaamista hinnoittelua, joissakin se saattaa olla joskus halvempaa hintaa, joissakin vähän enemmän. Ja sitten nyt heti Tesla-miehet sanoo, että joo, mutta ne pikalaturit, missä ei maksa mitään. Okei, vanhoissa Tesloissa se oli se ilmaiset lataukset, mutta siis semmoinen keskiarvo on noin 35 senttiä, about siellä pinnassa. Niin kun tämän yhtälön laskee auki, niin huomaa, että ei se pienikulutuksinen polttomoottoriauto enää olekaan niin mahdottoman paljon kalliimpi kilometrihinnaltaan. Sitten tulee vielä lisäksi se sähköautossa lataamisen vaiva, ajan käyttäminen sen lataamiseen, reittien suunnittelu ja sitten tämä Suomen talvi. Mä tiedän useita ihmisiä, joilla on suht pieniakkuisia sähköautoja ja ne istuu melkeinpä joka toinen päivä laturissa. Onko siinäkään järkeä? No tässä kohtaa monihan tietenkin sanoo, että teknologia kehittyy ja akkuteknologia ratkaisee tämän ongelman. No totta se on. Akkujen kehityksestä puhutaan tällä hetkellä nyt on tosi paljon ja etenkin näistä just kiinteän olomuodon akuista. Mä en nyt palaa siihen, niistä on netti täynnä ja kaikki paikat nyt tällä hetkellä täynnä. Mä en palaa siihen ja niitä hehkutetaan seuraavana suurena harppauksena. Mutta ihan rehellisesti puhuttuna kiinteän olomuodon akuista on puhuttu jo vuosia. Ne toimii erittäin lupaavasti laboratorioissa, mutta massatuotantoon se tie on vielä todella pitkä. Ja vielä pidempi matka on siihen, että tekniikka olisi edullista, luotettavaa. No, ensi vuonna eli vuonna 2027 tulee voimaan EU:n päästökauppa ja se laajenee koskemaan myös liikennettä. Ja uhkakuvien mukaan se vaikuttaa polttoaineen hintaan ylöspäin aika merkittävästi. Kaikki voi vaan arvailla mitä se on, mutta 40 senttiä litralta tai jotakin, en tiedä. Mutta niin, tommosia lukuja on heitetty ilmaan, että 40 senttiä litralta. No, tämä tekee tavallisen polttomoottoriauton käytöstä kalliimpaa, mutta ei se ole niin kuin muutama satasen kalliimpaa vuodessa. Mutta se ei tee kuitenkaan sähköautosta automaattisesti vieläkään edullista tai saavutettavaa. Ja ikävä kyllä, tavallinen autoilija jää puristuksiin. Saman aikaan Suomen julkinen talous on erittäin tiukoilla, leikkauksia on pakko tehdä vielä rajummin, eikä tukia voi todellakaan loputtomasti lisätä. No mitäs muuta ensi vuonna tapahtuu, eli vuonna 2027? Ensi vuonnahan on eduskuntavaalit. No joku sanoo, että ne on ihan turhat vaalit, koska Brysselistähän Suomeen ohjaillaan. No kyllä siellä eduskunnassa jotakin päätetään edelleen. Ja autoilu, energia ja verotus tulee varmasti olemaan keskiössä. Tämä nyt ei ole millään tavalla kehotus äänestää ketään tiettyä, vaan kehotus miettiä, millaisia päätöksiä ollaan tekemässä ja kenen elämässä ne tuntuu kaikkein eniten. Kun muistaa katsoa kokonaisuutta ilman iskulauseita, on vaikea uskoa, että tavallinen suomalainen ajaa 10 vuoden päästä uudella sähköautolla. Ja paljon todennäköisempää on se, että ajetaan entistä pidempään vanhoilla autoilla, korjataan enemmän ja sopeudutaan hitaasti. Nyt kun mä tähän asti videossa päässyt, niin tuli mieleen, että ehkä tärkeä kysymys ei lopulta kuitenkaan ole se, millä autolla suomalainen ajaa 10 vuoden päästä, vaan se, että kenellä on silloin varaa valita. Toivottavasti tilanne ei ole se, että joutuu pohtimaan, että ajaako tavallinen duunari tuolloin millään autolla, vai onko se vaan hyvätulosten liikkumismuoto. Semmosia pohdintoja tällä kertaa. Seuraava video onkin tästä Saabista. Mulla niitä tulee 8000 kilometriä tuli täyteen just tällä Saabilla, niin se on Saab-aiheinen video luvassa seuraavaksi. Kiva kun katsoit videon tänään asti. Jos et ole laittanut mun kanavaa tilaukseen, voit tehdä sen nyt. Voit myös liittyä jäsenalueelle ja sillä lailla pikkasella jeesaamassa tämän kanavan pyörimistä. Ciao!